tulee sellainen hieno paikka. Vuonna 1991 niin tuli tuossa ilman ajokorttia joskus ajeltua jonkun verran moottorikäyttöisellä ajoneuvolla. Ilman asianmukaista ajolupaa, niin tässä tulee kohta sellainen paikka, että poliisit pysäytti ja jäivät kyttäämään pitkäksi aikaa. Tässä voimalinjojen alle, tässä 80 merkki, just tässä näin. Oli niin herkkää tässä, että meni koko kesäyö mukavasti tässä ja ei siinä mitään. Poliisit vähän kyttäs ja näin poispäin. No ei toi tietysti ollut ainutkertainen paikka, että on niitä ollut ennenkin vastaavia juttuja. Mutta se on se kävely kuitenkin niin jotenkin pidemmillä matkoilla. Vaikka en nyt sano, että ihan hyvää tekisi kyllä kävelykin, mutta sanotaan, että jos jotain tavaraa pitää nostaa ja näin poispäin, niin se on vähän hankalampaa. Siinä on sellainen nostalginen paikka. Ja missäkö tää paikka on? Kymijärven voimalaitoksen lähellä. Tässä Ahtialan risteyksen nurkilla Lahden lähellä. Me olemme menossa kohta Renkomäen ABClle. Pitää käydä kaupassa, kun taas on kello yli 10. Kello on yli 10 ja nää menee nää mun päivät tälleen. Mä en ikinä kerkii kauppaa. Mun piti taas mennä kauppaan tänään, mutta onneksi on Renkomäen S-Marketti auki 247. Sinne voi mennä tekemään ostokset. Ei se mikään maailman halvin kauppa minun mielestä vaan S-Marketti ole, mutta on niitä kalliita, Siva on esimerkiksi paljon kalliita. On ihan hyvä, että pääsee sinne kauppaan, sanotaan tässä kello 10. Mä oon sitä mieltä, että ne kaupat sai sitten päättää, että jos ne haluu olla auki 247, niin ihan marketit ja kaikki, mitä nyt yleensä kauppoja on, niin mä en nyt ymmärrä, miksei ne saisi olla auki. Jos joku haluaa pitää auki jotain omaa kauppaansa, niin pitääkö auki? Miksi sitä pitää erikseen lailla venkuloida? Ihan sama kuin viinaa. Nyt sitä viinaa otetaan sitten tuosta venäläisiltä rekkakuskille. Se on ihan muuten hyvä paikka hommata viinaa, koska se on halpaa. Tai sitten tää halpaa on, mutta on se halvempaa kuin Alkossa. Ja käy paremmin päähän ja kaikin puolin. Ei se mitään, mä oon kohta Renkomäen ABC:llä. Tästä on ehkä 3 kilometriä. Jälleen näkemisen riemusta täältä tähän. Antti, tuu katso, tää on siili. Näet sä siinä? Hei, siinä on, sä saat viikin siitä. Se olisi hyvä oppia toikin homma, että pitää opetella kunnioittamaan. Meinaa, siili kun... Se niin jos se hyppää, niin se muuten tuntuu. Vaikka ei se silleen satu, mutta se tuntuu. Mikä siellä Rontti on, hä? Onko se ihan ihmeellinen otus? Mikä hitto se on? On. Pakko mennä kumminkin katsomaan. Eläme Rontti sinne. Se on siili. Se ei oo allopallo, se on siili. Eikä tää ei sukella. Joo. Mennään kattoo vähän lähemmin. Rontti, eläs mene sinne, hei. Noniin, täs tilaa. Mennään kattoo, morjestaako siili meille. Elä mene niin lähelle, elä. Kato. Se suhahti oikein. Rontti, anna siili olla. Se sattuu kuule nenää. Sä et ole vielä koskaan nähnyt tollasta. Tää tuhisee täällä. Rontti.
Elä mene sinne. Ei se on... Se on siili. Elä mene sinne. No ei se auta se haukkuminen ollenkaan. Elä mene nyt sinne. No niin, Rontti, nyt antaa olla. Kiinnostas nimppi. On, se on siili kuule siinä. Rontti pitää niin kovaa metakkaa, että kala kupsahti siellä. Se on siili. Mennään vähän tänne kauemmas, katsotaan kun siili lähtee menemään. Tiskikone kotimaista valmistetta. Taatusti ei jätä tiskauksia kesken. Ja näin. Laadukas, nuoleva, hellävarainen tiskikone lähti käyntiin. Hetkisen kuluttua havaitaan, että lautanen nauttii jälleen sitä alkutaipaleen hohtavaa kirkkauttaan ja on valmiina palvelemaan päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen, sillä samalla kirkkaudella ja kiillolla kuin mitä se on ollut hankintahetkellä. Näyttää olevan kiillotusvaihe tällä hetkellä hieman vielä kesken, mutta kohta kiillotusvaihe on ohi ja lautanen voi paljon paremmin. Noin. Tiskikone lopetti tiskaamisen. Ja terveisiä täältä Kesti-Suomesta. Raha ei haise myöskään Kesti-Suomessa. Täällä Kesti-Suomessa tehdään rahaa. Valkoinen höyry on rahan höyry. Ja kun täällä on näitä kauniin näköisiä rakennuksiakin, niin mikäs täällä Kesti-Suomessa kävellessä? Aurinko on noussut, niin kuin näkyy. Ja maisemat on tän näköistä. Maisemat on tän näköistä ja täytyy tutkia tarkemmin, että miltä täällä Kesti-Suomessa näyttää. Ronttikin vetelee täällä onnessa. Se taas sai hullun kohtauksen äsken tuossa nurmikolla. Rontti, äläs vedä, hei. Hei. Hehehe. Mennään katsomaan, onko tuolla minkä näköistä toimintaa. Mutta tosissaan raha ei haise. Kuten havaitaan. Eikä me, Rontti, sinne sä molahat. Mennään tsekkaamaan tarkemmin, mitä täällä on. Eläkä merrontti sinne multaa, sä oot muuten ihan multane joka suhteessa. Hoho, tällainen aamukävely. Aamukävely täällä jossain. No. Ei näy kyllä ketään sukeltelemassa kumipuvussa täällä, mutta näis kattoo vähän lähemmin miltä näyttää. Hienoltahan se näyttää. Hienoltahan se näyttää, ei siinä mitään. Veden pauhu on mitä mahtavin. Mitä? Auki. Pakkiin. Kiini. Paine. Ohja. Kiini. Paine. Ohja. Kiini. Paine. Tää ei tule yhtään ilmaa. No ei se ensimmäisellä kahdella välttämättä. Onko paine? Paine. Auki. Pohja. Kiinni. Kato, vedetään nyt puoli pulloa sieltä läpi ja toinen puolikas toisesta. Täältä ei tule yhtään tippua ilmaa. Paine.
auki. Pohja. Kiip. Vaihdetaan pyörää. Miksi? Täältä ei tuu tipan tippua. No mut kun vaihtuis noin esteet, nää tulee talteen. Nää on vaihdettu nämä nesteet, kun nää oli kato tyhjä. Selvä, vaihdetaan pyörää. Mä olisin ajanut kyllä taas puoli pulloa sieltä läpi. No, ei jää sitten. Tolvanen, kerro nettivideon katselijoille terveisiä.